hyvät ystävät. Mehän tiedämme, että elämme elämän kokeiluplaneetalla. Ja tämä maapallo on yksi niistä harvoista paikoista, missä elämänmuodot voivat kokeilla omaa evoluutiotaan ulkoisten olosuhteiden kautta. Ja tästä syystä tämä kyseinen planeettamme, siis tämä meidän maapallomme, kotimme tällä hetkellä, on ainut sellainen paikka, missä voidaan kokeilla vapaata tahtoa. Ja vapaan tahdon käsitys on ymmärretty monta kertaa väärin. Ei ole tarkoitus, että tuhotaan elämää, toisia elämänmuotoja tai huonommassa tapauksessa jopa omaa lähitoveria. Tästä syystä johtuen ympärillämme olevat ulkoavaruuden ystävät ovat kovin huolissaan tämän pallon elämästä, sen sisäisistä asioista ja yleisestä ilmapiiristä, uskomusjärjestelmistämme ja sen kaltaisista. Elämänkokeiluplaneetallehan tuodaan elämä aina elämän plasmana, joka kootaan paikallisista alkuaineista, ja tästä syystä johtuen tämä elämä ja olennot ovat hyvin erilaisia esimerkiksi joihinkuihin muihin planeettaolentoihin nähden. Ja tästä asiasta sitten seuraavissa osissa kerromme lisää. Olevaisuus on moniulotteinen. Hyvin monet tietolähteet tukevat sitä asiaa, ikiaikainen tieto, uusi, huippumoderni tieto ja sitten niin sanotusti kaikkeuden alkulähteen ilmoitukset Jumalansa. Kun nämä kolme asiaa ovat yhdessä ja samansuuntaisia, niin kyseessä on totuus. Olemme moniulotteisessa maailmassa ja siinäkin edustamme kaikkein tiheimmän, raskaimman värähtelyn aluetta. Ja on havaittu ja tehty tutkimuksia, että olevaisuus on ilmeisesti ja monelta osin sektoroitunut 7 suureen linjaan. Ja näiden jokaisen 7 linjan laadulliset ominaisuudet ja luovat voimat ja myöskin lainalaisuudet poikkeavat toisistaan. Tästä syystä elämän runsaus on tavattoman suurta eri ulottuvuuksilla ja rinnakkaisissa sektoreissa. Eli voidaan ajatella, että maailmankaikkeus puhisee myös sellaisia elämänmuotoja, joita me emme tunnista lainkaan, koska heidän laadulliset ominaisuudet eroavat meidän omistamme hyvin paljon. Tässä on pieni yhteenveto erilaisista olentotyypeistä. Me kuulumme kehityksellisiin, eli evolutionaalisiin olentotyyppeihin. Ja niissäkin edustamme nesteperäisiä, sielullisesti alkuisia olentoja. On myöskin sähköperäissielullisia alkuisia olentoja ja energiaperäisiä. Eli verenkierto tai vastaava neste näiden olentojen kehossa kuljettaa ravinteita, happea ja pitää yllä sielullista aktiviteettia. Tässä sähkömagneettis-kemialliset reaktiot elävöittävät kehoa ja useat olentotyypit ovat hengittämättömiä ja eivät välttämättä käytä edes ulkoista ravintoa. Saavat energiansa monetta magneettisesta. Ja nämä energiaperäiset olennot käyttävät ravinnokseen valon eri muunnelmia ja sellaisia energialähteitä, missä meillä ei ole lainkaan vielä tietoa. Ja kaiken kaikkiaan heitä voi liikkua ja myös liikkuu meidän maailmassamme monta kertaa kylläkin paljon korkeammalla ulottuvuudella, kun me edustamme tässä raskaan värähtelyn energiakentässä. Sitten olevaistettuja olentotyyppejä on lukuisa määrä. He toimivat tasaajina kahteen suuntaan. Edistyville olentotyypeille
ja alaslaskeutuville olentoille peilejä. Muun muassa enkeliolennot on länsimaissa kaikkein tunnetuin olentoryhmä ja olento laaja semmoinen kokonaisuus. Enkelihierarkiassa on tavattoman monta eri tasoa ja rinnakkaisuutta. Lisäksi on täydellisalkuisia olentoja ja nämä täydellisalkuiset olennot laskeutuvat sieltä kaikkeuden alkulähteistä tuomaan absoluuttista kauneutta, hyvyyttä, totuutta ja kaikkea sellaista, mikä ei ilmene missään tapauksessa rajauksien maailmassa. Ja nämä tasaaja-olennot toimivat heidän niin kuin jatkeenaan ja sitten me viemme kokemusperäistä energiaa kehityksemme kautta tuonne ylöspäin. Tällainen siis lyhyt katsaus. Sitten on pohdiskeltu, millä tavalla nämä avaruuden tähteläiset ja toispaikkakuntalaiset, niin kuin leikkimielisesti sanotaan, voivat lähestyä meitä. Vähiten käytetyin heidän lähestymistapansa on tämä fyysinen tai hyvin lähellä oleva matkustustapa. Johtuu toki siitä, että aineen tiheydet, matkat, erilaiset ominaisuudet, kosmiset energiavirrat, verkostorakenteet, tämän kaltaiset hiukan häiritsee niitä tekniikoita, mitä heidän aluksensa käyttää. Ja sitten riippuvainen tuo ulottuvuudesta ja aikatilasta. Materialisoituminen, eli he ovat normaalisti meidän ainetiheyden yläpuolella harvemmassa aineen ja materiaan olomuodossa. Riippuen käyttöjärjestelmästä ja siitä tekniikasta, mitä tällaiset käyttävät, he pystyvät tekemään myös yllättävän pitkiä, jopa tuhansien, satojenkin tuhansien palovuosien matkoja. Sitten ylifyysiset olennot laitteineen päivineen on ehdottomasti suurin vierailijoiden joukko ja määrä. Ja heitähän ei sido mikään sellainen kuin aika, tila tai muut sellaiset, mitkä meitä rajoittaa tavattomasti. He voivat tulla meidän lineaarisen ajan tulevaisuudesta tai he voivat tulla meidän lineaarisen ajan menneisyydestä. Ja aika voi virrata sisäänpäin, ulospäin ja monella muulla tavalla, joita meidän ajallinen mielemme ei voi vielä oikein ymmärtää. Nämä kolme päälinjaa ovat siis käytössä avaruuden lähettiläiden lähestymisessä. Tämähän pätee myöskin enkelihierarkioihin ja henkimaailman olentoihin samalla tavalla. Eli he käyttävät samoja lainalaisuuksia niin kuin rinnakkaisesti. Tässä on joitakin semmoisia hahmotteellisia kuvia näistä ystävistämme, mitkä vierailevat ihmiskunnan keskuudessa. Ja hyvin monet näistä olennoista eivät lainkaan salli nähtävän itseään johtuen erilaisesta kehonmuodosta, koosta, näöstä ja sen kaltaisista seikoista, mitkä ihmisille merkitsevät hyvin paljon. Me saatamme ehkä pelästyäkin sellaista, jolla on vaikka kolme paria käsiä, niin kuin intialainen Siiva Jumala ja tämän kaltaiset. Elikkä heillä on sitten useampi raaja ja ovat monta kertaa kirkkaasti edellä maan ihmiskuntaa. Tämä johtuu siitä, että he ovat henkisesti kehittyneitä, ovat jo aikapäiviä sitten jättäneet sellaiset kehitysvaiheet taakseen, mitä me yritämme elää nyt. Yritämme selvitä ihmiskuntana tästä tilanteesta, missä olemme. Täällä on sitten hyvin viisas, kultaista valoa lähettävä, voimakas tahtoinen olento. Ja kun hän tulee johonkin tilaan korkeammalla tasollaan, niin sen tilan energia, sitten värähtelyt, ominaislaadut, harmonia, tasapaino, rauha tihentyy hyvin nopeasti. Heidän ei tarvitse millään tavalla ilmaista itseään, he vaan toimivat siellä
kulissien takana ja varmistavat, että kaikki asiat menee niin kuin on tarkoitettu. Elämää oikealla tavalla rakentavasti ja suuren suunnitelman mukaisesti. Sitten vähän erikoisempia ystäviämme, pieniä vihreitä miehiä, toki heidän ihon värinsä pigmentti voi olla muunkin värinen kuin meidän, onhan meilläkin unertavaa ihoa, kellertävää ihoa, tummempaa ihoa, vaaleampaa ihoa, niin miksi heidän rodussaan sitten ei olisi myöskin tällaisia muunnelmia. Ja niissä maailmoissa, missä he ovat kehittyneet ja heidän evoluutionsa alkanut, niin siellä valitsevat toisenlaiset olosuhteet. Ehkä auringon väri on punertavaa, ehkä se on jonkin muun sävytteinen verrattuna meidän oman aurinkomme väreihin ja kasvukunta saattaa olla joku punertava tai jonkun muun värinen, ei välttämättä vihreä. Tästä syystä johtuen tämä myöskin kehon olemuskoko, muun muassa pieni koko on useasti havaittu niillä planeetoilla, jotka ovat hyvin suuria, koska vetovoima on vahva. Ja taas toisinpäin, niissä maailmoissa, joissa on pieni vetovoima, niin olennon koko saattaa olla suurempi. Ja tästä syystä johtuen esimerkiksi samankokoinen planeetta voi olla tiheämpi tai harvempi, josta syystä heidän kehonsakin on joko tiheämpi tai sitten kevyempi suhteessa samaan ihmisen kehoon. Sitten näitä liikkumavälineitä on tavattoman monta eri näköä, kokoa ja muotoa. Täällä esimerkkinä on jalkalaisten alus, jossa on yläalus ja ala-alus ja pääkiekko. Ja tämä pääkiekko on täysin itsenäinen maailma suhteessa muuhun ympäröivän avaruuteen, omat lainalaisuutensa, omat gravitaatiokenttänsä ja muun muassa auringon valo on eräs käyttövoima ja yleensäkin elämän valo. Täällä se on pehmeä, saasteeton atomivoima ja sitten niinkin ihmeellinen energialähde on käytössä kuin vesi. Eli kahteen suuntaan pyörivät magneettikenttä on tässä kyseessä. Ja he tekevät esimerkiksi maahan laskuja ylä- ja alakiekolla, mutta eivät koskaan tällä pääkiekolla. Ja siitä syystä johtuen niin he jättävät tämän tukialuksensa avaruuteen. Täysin omavarainen ravinnon tuotanto, täysin omavarainen liikkuminen rajattomia aikoja avaruudessa, koska he ovat myöskin pystyneet mukauttamaan luonnon systeemin oman alusenergiakenttäänsä, joka käyttää kaikkeiden alkulähteen elämän virtoja oikeassa suhteessa, ei niin kuin me yritämme voittaa suuremmalla voimalla jonkun pienemmän vastuksen, vaan he käyttävät sitä tukien oikealla tavalla tätä energiaa. Heidän teknologiansa, eli nämä magneettikentällä leijuvat nopeat junat, ovat pitkän matkan liikkumaan välineitä, ja sitten nämä autoa muistuttavat voivat mennä myös pyöriltä, mutta enemmän ne käyttää tätä levitointigeneraattorisysteemiä, eli erilainen tämmöinen sähkömagneettistyyppinen voimalaitos käytössä, mutta ei sillä paljon ohitella, mutta ei sillä myöskään hidastella, että se on aika ripeää ja nopeaa heidän tämä liikkumisensa. Sitten kasvusto on mukautunut kovin tuuliin, koska siellä on paljon tällaisia rajuilmoja ja myöskin maanjäristyksiä, niin koko systeemi on mukautettu niin, että se joustaa ja on elastinen tähän paikallisiin olosuhteisiin. Tuulet ovat kovia, siitä syystä puiden juuret on kasvaneet automaattisesti tukemaan sitä. Sitten sellainen hyvin tärkeä asia kannattaa huomioida aikanamme. Aikaisempina vuosisatoina, vuosituhansina, koskaan ei ole niin paljon tullut muista kehittyneistä järjestelmistä hyvin edistyneitä sieluja tähän paikalliskiertoon. Puhutaan indikolapsista, puhutaan unertietoisuuden ihmisistä ja erilaisista lapsista. Eli nämä ovat tulleet jo muutaman vuosikymmenen ajan suuremmin joukkoin kehollistumaan tähän meidän maan kiertoon ja sitten
toimivat tukena niille Deva, enkeli ja kosmisille sieluille, tähteläissieluille, jotka on aikaisemmin kehollistuneet tänne. Eli kun he tulevat joskus aikuisikään, noin parinkymmenen vuoden kuluessa, niin he alkavat vaikuttaa ratkaisevalla tavalla tämän pallon arvomaailmaan, olosuhteisiin ja ihmisten sitten ajatuksiin. Jo monta kertaa riittää, kun tällainen valoisa sielu tulee johonkin huoneeseen, se huoneen energia ja aura muuttuu ratkaisevalla tavalla siitä sitten tässä olosuhteessa. Eli he eivät välttämättä edes ilmaise muutamana ensimmäisenä vuotena asioita, he toimivat telepaattisesti. Ja sitten tällainen uusi tämmöinen varajärjestelmä on yläkerralla käynnissä näiden aikaisempien aikuiskehossa olevien niin kuin tueksi ja lisäksi. Kosmisen sielun tunnusmerkeistä voisi ainakin katsoa tärkeimmän. Eli joka ikinen maan ulkopuolisesta järjestelmästä tänne kehollistunut fyysisessä kehossa oleva ihminen kokee ulkopuolisuuden tuntua, eli ovat vieraita tavallisessa elämässä. Joka ikinen kokee, että vanhemmat ei välttämättä ole kovin oikeita vanhempia. Ja ilmiselvä ajatus ja tieto on, että maailmankaikkeus on asuttu. Samoin myöskin, että heidän luovuutensa, medialisuutensa ja älykkyytensä ovat kirkkaasti yli keskiarvon, mutta tulevat monta kertaa väärin ymmärretyksi, koska heidän on vaikeaa ilmaista niin omaa peräistä ajatusmaailmaan, ajatteluaan ja toimintaansa kuin heillä on. Lisäksi esimerkiksi lapset ja eläimet viihtyy, jopa villieläimet tulevat tällaisen sielun tai henkilön lähelle, jos niillä on mahdollisuus ilman, että muita ulkopuolisia on läsnä. Useammat ovat parhaassa työvireessä iltayöstä tai sitten ovat hyvin aamuvirkeitä. Hyvin monella on erittäin alhainen verenpaine tai hyvin korkea. Sitten samasta syystä muun muassa kehon lämpötila on hyvin alhainen tai hyvin korkea. Ja sitten esimerkiksi he voivat tietää asioita, eli ennalta aavistaminen, selvänäköinen unennäön taito tai jonkinlainen muu selvänäköinen asia on heillä syntymälahjana tai ainakin intuitiivinen ymmärrys asioista ja maailmankaikkeuden rakenteista. Kosmisen sielun tunnusmerkeistä voisi vielä täsmentää sen, että jokaisella on erilainen pakkomiele tai semmoinen päähänpintymä tehdä joku tärkeä asia elämässä. Sitten se, että useimmat toimivat ainakin kahdessa ulottuvuudessa, eli voivat olla välillä niin poissa olevan oloisia, että joku kysyy, että niin toinen ei edes huomaisi, että vähän ajan päästä, hei, kysyt siellä jotakin. Niin se tulee vähän hassujakin tilanteita sitten, että ovat sen verran niin kuin ulkopuolisen tuntuisia ja liikkuvat eri ulottuvuuksissa, kukaan enemmän tai kukaan vähemmän. Lisäksi heillä on tämmöinen hyvä tahto, eli eivät voi sietää esimerkiksi semmoista tahallista vehkeilyä ja heikompien alistamista, vaan oikeuden taju on huomattavasti keskivertoa korkeammalla. Ja lisäksi se, että vaikka maallinen laki olisi kuinka, sanotaanko, epäoikeudenmukainen, niin he ei välttämättä voi kunnioittaa semmoista, mikä on tarkoituksella vääristelty, vaan he toimivat sisäisen ohjauksensa mukaan, kukaan enemmän ja kukaan muulla tavalla. Joka tapauksessa tämä kosmos on hyvin asuttu ja sieltä tulleita sieluja on tavattoman monista lähteistä, joilla on hyvin erilaisia ominaisuuksia. Jotkut ovat jopa kehollistuneet maan piiriin nykyisen aikakäsityksen lineaarisesta tulevaisuudesta. Tästä syystä johtuen heiltä on pyyhitty pois asioita, he eivät saa muistaa menneisyyttä. Meidän pitää sen löytää tässä ajassa uudelleen. Ja sitten lisäksi, kun katsoo
jotain, mitään muuta.